Pyydän, älkää pilkatko minua. Olen hömellö seniili vanhus. Kuva 5, otto 2. Pyydän, älkää pilkatko minua. Olen hömellö seniili vanhus. 103 vuotta tismalleen. Ja pelkäänpä, etten ole aivan järjissäni. En mä edes tuntenut kuin osan siitä porukasta, joka sinne kokoontui. Enkä ollut itse tuottajana. Silleen ihan outo tilanne. Mä en tiedä nyt, että ketkä kaikki tuntee toisensa. Eli mä ehdotan ihan lyhyttä esittelyä, jokainen tietää, mitä kukin tekee tässä hommassa nyt tällä viikolla. Ja sen jälkeen luovutan puheenvuoron meidän tuotantopäällikölle Markokselle, joka kertoo teille joistakin aikatauluun liittyvistä asioista, ehkä kuitenkin sen jälkeen, kun hevän ohjaaja on sanonut sanansa. Hesari päivysti Tamminimen ulkopuolella koko ajan, mutta ei kirjoittanut mitään. Lääkärit sanoi, että se on kunnossa, mutta se oli sairaslomalla. Se syyskuussa joutui sairaslomalle ja sitten se oli ihan lokakuun lopussa. Siinä meni melkein 2 kuukautta ennen kuin se erosi. Mutta jonkunhan täytyy tietää siitä.
Elämä on karuselli. Niin sanotte te, kuka lienettekin, joka ette siitä asiasta mitään tiedä. Voin kertoa teille, että elämä on karuselli. Karuselli kahtena sanana. Voin tavata sen teille, jos ette muuten ymmärrä. Ja tuskin ymmärrätte. Töin tuskin. Ehkä joskus. Nämä sanat kirjoitti Aavikko Kekkosen suuhun. Muistatko sen? Kyllä minä sen muistan. Koko maa on pysähtynyt. Niin. Kun suru liputettuna. Niin. Sitä ei saisi kai asiakkaalta kysellä, mutta kuinka kauan tässä kannattaa antaa taksamittarin pyöriä turhan takia, kun ei tää tästä nyt näet edistyvä. No ei tässä muutakaan keinoa ole. Koko maa on pysähtynyt. Niin. Kun suru liputettu. Niin. Sitä ei tietysti saisi asiakkaalta kysellä, mutta kuinka kauan tässä kannattaa antaa tuo taksamittarin pyöriä turhaan, kun ei tää tästä näytä edistyvän. No kun ei tässä nyt muutakaan keinoa ole. Ennen soiteltiin puolia toisin joka ilta. Astala elokuvasäätiöstä tämä Erkki Astala. Se ilmoittikin mulle, että oikein tai väärin, niin sinä et tuota. Mähän on siis tällä hetkellä elokuvan tuottaja Hanna Konttori. Ja jos on mitä murhetta, niin puhukaa ensin Markokselle ja sitten mulle. Taikka Markoksen kautta raha-asiat neuvotellaan mun kanssa, kellä ne vielä on auki. Ja myöskin sitten otan ilolla vastaan tuntilistoja ja muita ja itketään sitten myöhemmin. Ja aloitatko Mari Kaikkosen? Sitten Ylen Eila Werning luopuu tästä tuotannosta, koska kuvattu materiaali ei vastannut käsikirjoitusta. Seuraava olikin aika yllätysveto. Tuottaja Hanna Konttaja ilmoittaa, että ei se pitänytkään paikkaansa, mitä Eila Werning kertoi. Että mua nyt siinä varmuuden vuoksi kusetettiin, kun ei keksitty mitä sanoa. Että Yle jatkaa kyllä osallistumistaan tuotantoon, mutta haluaa vaihtaa ohjaajan. Anssi Mänttäri. Oltiin Tamminiemessä, kuljettiin pitkin siellä sitä hienoa presidentin linnaa ja saatiin mennä semmoisiin paikkoihin, mihin normaali yleisö ei koskaan päässyt. Se oli tosi mielenkiintoista nähdä Kekkosen niin kuin se privaattialue. Mä otin Yleen taas yhteyden ja tapasin siellä Astrid Kartsin ja Kari Kyrönsepän. Hehän olivat Werningin mukaan sanoneet, että he ovat ehdottomasti tämän takana. Mutta tässä palaverissa niin kumpikin, Karts sekä Kyrönseppä, sanoi, että heillä ei ole mitään tekemistä tämän elokuvan kanssa. Ja Werning väitti muuta, eli jokuhan siellä siis ihan varmasti valehteli. Sitten mä soitin Astalalle säätiöön. Totta kai, koska säätiö oli laittanut rahojaan siihen.
Ennen kuin mä ehdin edes kysyä mitään, niin Astalla sanoi puhelimeen, että jos epäilet, että tässä on jotain kähmintä, niin ei pidä paikkaansa, ei pidä paikkaansa. Hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Uutiset olivat aika tylsät taas tänään. Niinpä meillä on lisää asialinjalla olevaa ohjelmaa. Hyvää iltaa. Ennen kuin kutsumme tämän illan vieraamme, lyhyt katsaus valtakunnan poliittiseen tilaan. Ja vaikka elokuva tuhottiin, niin se aihe ei jättänyt mua rauhaan. Älä nyt lässytä siellä. No, mitä? Näin se meni. Kenelle soitat? Lääkärille. Siinä vaiheessa alkoi tuntua siltä, että elokuva Kekkosesta on ihan samanlaista kähmintää kuin ne Kekkosen viimeiset presidenttiajan kuukaudet. Juot muuten ihan liikaa. Meidän on nyt vedettävä yhtä köyttä lujempaa kuin koskaan ennen. Kaikki hajottava voima on karsittava kovalla kädellä pois. Jos me nyt vain riitelemme ja vedämme eri suuntiin, niin siitä hyötyvät vain demarit. Outi Nyytä ja elokuvan dramaturgi oli samassa rintamassa Werningin ja Hanna Konttorin kanssa. Ja hän yritti vaikuttaa jopa näyttelijän valintoihin. Outi Nyytäjä oli aikoinaan jopa teatterikoulun rehtorina. Nyt pää kiinni siellä. Sanders. Siitä mulle tulee aina mieleen von Döbeln ratsasti joukkoja katsellen. Ja siitä taas mulle tulee mieleen, että mulla on vielä tuntematon sotilas tekemättä. Väärä kanava, väärä vuosi. Halo, minä täällä. Ulkoministeri. Kuule, voiko vitutukseen kuolla? Haavikko epäili, että Mauno Koivistoa ei ole saanut vielä käsitellä missään elokuvissa. Tuommoinenko haurupää minusta sitten tuli? Pää kiinni! Tänään se päämies ei tainnut tuntea mua ollenkaan. No, tärkeetään ei ole, miten asia on, vaan miltä tää näyttää. Se on hullu, joka luottaa suden laupeuteen, hevosen terveyteen, nuoren miehen rakkauteen ja huoran valaan. Se oli siinä.